vanasta. Kerro jotain siistiä. Penis haisee. Tato! Näytä. Näytä. Mikä se on? Toi näyttää herkkukohdalla. Toi näyttää herkkukohdalla. Sano uudestaan, mikä noin lähti kilpiin. Sano mulle, että vittu, että antaa armoa sen verran, että ei ota kilpin pois tosta putkesta. Antoiko sulle sakon kätä? No anta. Paljon. Satana. Pistä lähtis. No vittu, kun mä keuli saat. Ajoit sä jalan kätä? Ei vittu. Sano mulle, että sä antanut siinäkin armoa, mä olisin keulinut muka 30 vaan. Että se sanoi, että kyllä se näki silmällä, että se oli varmaan 50, mutta se ei voi niin todistaa sitä, niin se laittaa nyt siihen 30. Kyllä, kyllähän se on hyvin mahdollista. Eikö toi ollut se helastinen? Niin, no kyllä mä oon aika helvetin hyvä keuva. Vittu mä se. Mitä kutsu koulu? Ei oo niin paha vittu, se on suonut välillä sulta kiinni. Et sä nyt kuukautta pois, kun sä et... Mä oon vittu kiinni, että mä oon kipeänä. Et sä nyt kuukautta kipeänä. Toro, että erotetaan siitä koulua. Niko sairastui vakavaa taustaa kestään kuukauden. 96. Niko, erotetaan koulutusta. Oikein jännä, että sä ei vittu halunnut, että mä tuun siihen vielä. A few minutes later. Mä alkoin huutaa, että mykää vittu mun edes, meillä on vittu parempakin tekemässä, mitä helvettä te vittu teette, mykää nokkeen haluaa sitä himaa. Mitä äitsiä? Vittu täältä tapahtuu? Siis toi prätkä. Jekko, toi prätkä pommitti ihan vittu kovaa tuolta. Se MP otti tutkaa nappassa. Ihte! Tuliko? Ihte mitä? Sato. Paljon? 48. Tuli tuli No niin. Nyt mä suutun kohta ihan oikein. Joo joo. Niin me lähetään. Tiellä koko ajan. Joo joo, me lähetään. Nyt! Pohjassa se romu käänti on lähde menemään.